Salisburyn myrkytystapaukset ovat saaneet joukon EU-maita sekä Yhdysvallat karkottamaan venäläisiä diplomaatteja. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö kertoi eilen, että myös Suomi karkottaa yhden venäläisdiplomaatin. Kansanedustaja Eero Heinäluoma arvioi blogissaan Suomen päätöksen olevan luonteva, etenkin kun Britannia on vedonnut kumppaniensa tukeen. Näin Suomi on mukana EU-maiden enemmistörintamassa, Heinäluoma toteaa. Heinäluoma kuitenkin muistuttaa, kuten pitkän linjan ulkoministeri Erkki Tuomioja, sosiaalidemokraatit sekä Britannian Labourin puheenjohtaja Jeremy Corbyn ovat aikaisemmin tuoneet esiin, etteivät julkisuudessa esitetyt näytöt Venäjän osallisuudesta tapaukseen ole olleet vielä kiistattomia. Diplomaattien karkotus on julkisuudessa kova toimi, mutta sen vaikutus käytännön suhteisiin on kuitenkin huomattavasti vaatimattomampi, hän vielä jatkaa. Lopuksi hän luonnehtii, että lännen ja Venäjän suhteessa eletään nyt kiirastorstaita, saa nähdä tuleeko ylösnousemuksen aamu, ja kuka sen tekee, ehkä katseet suuntautuvat Venäjään, hän pohtii. Viikon twiitissä esitellään Matti Linnan ahteen nokkeluutta. Miten diplomaatit, kulttuuriväki, Kittilän kunnanvaltuusto sekä mämmi liittyvät toisiinsa, Heinäluoma lanseeraa vielä lopuksi uuden, maistuvan kansanviisauden, videon on kuvannut ja leikannut Pekko Korvuo.